sisään akkunasta. Nyt tulee tää. Jalka polkee, tekisi mieleni tanssaamaan. Sisällä ois paljon mukavampaa. Ensi kertaa ulkomailla, en tajua puheestakaan sanaakaan. Musiikki on kovin tulekasta, kun joku kaivaa lukerin esiin. Alusvaatteeni turhaan pesin, humpataanko Saksassa? Humpataanko Saksassa? Hapankaalia, makkaraa ja natseja. Koppalakkinen pussihousut, sotapuku ja prenikoitakin tusinoittain. Tanssaa ja läikyttää polttaa. Parkettien passi